siistii tää. Kiitos kaikille, että olette tullut. Olen sana. Tuolla on tuo herra. Nimeltä Matias Källi. Kohta kun mä vaihdan mun työkalu, niin se aloittaa soittaa teille jotain kivaa. Kalle Perkele Rautala. All right.
Seuraava ralli on nimeltään Needle 24 motherfucking 7! Yes!
moon. Thank you.
pisilottaa mies rumpujen takana, jonka nimi on Santeri Lehtinen! Yeah.
Yeah!